ja esitellä vapaa toimittaja ja kirjailija Harri Nykänen. Tervetuloa ohjelmaan. Kiitos. Suurille yleisölle olet tuttu ennen kaikkea raiddekkareista, kolmesta kirjasta, joiden perusteella tehtiin 12-osainen sarja ja sen jälkeen vielä elokuva. Ja kuitenkin olit pitkän aikaa Helsingin Sanomien rikostoimittaja ja sait myös julkisuutta siitä, että käynnistit veikkauksen pääjohtajan Matti Ahteen eronjohtaneen prosessin. Nyt kun Harri katsot tätä tilannetta ja, ja elämää taaksepäin, niin näetkö tässä mies, tiessä mitään yhteistä nimittäjää tai ajatusta, joka luonnehtisi sinun henkilöhistoriaa tai sitten sinun ammatillista historiaasi? No jos tämä toimittajaura ajattelee ja mitä sen avarella on tapahtunut ja missä on ollut mukana, niin onhan ne tietenkin jotenkin johdon, johdonmukaisia, mutta Oikeastaan ne vaan johtuu siitä, että mä otin sen niin kuin työn tosissaan, Et jos se työ ottaa tosissaan, niin kyllä se sitten näkyy jäljessä ja sitten se poikki uusia juttuja. Sä saat jonkun jutun läpi ja se herättää huomiota. Joku lukee sen, joku virkami, korkea virkami ja sä päättää, että antaa tämän vinkin mm. tästä, että se ehkä penkoo tätä. Ja sit se, tulee vyöry. Sitten sun loppujen lopuksi alkaa olla tarjontaa ihan, ihan, riittävästi ja se vaan pengot niitä. Et kyllä tämä on niinku seurausta, lähinnä tällaisesta johdonmukaisesta toimittajatyöstä, että tehdään kaikkea, mikä kiinnostaa ja mikä uutisarvosta. No oliko se ihan selvää sinulle ihan alusta pitää, että sä haluat tutkivaa journalismia? Sullahan on ollut hyvin vaihteleva, jännittävä ura. Sä oot Raksalla, ollut metalliverstaissa, yövartijana. Sä oot nähnyt elämää ihan sieltä pohjalta lähtien ja nähnyt sitä tavallisten ihmisten kunnon elämää. Oliko se ihan selvää, että tätä mä haluan tehdä? Sitten kun mä aloitin se homman kesätoimittajana ensin ja aloin tekemään, yleensäkin kirjoittamaan, niin sitten se oli selvä, että tämä on niinku mun, mun, homma. Siihen saakka se oli vähän niinku ehkä hakusessa, mutta tota, kun mä, mä joudun ihan alusta saakka sinne rikoskoppiin melkein, niin sanottu rötöskoppi istuu. Ja... <hys> Suomen kovimpien toimittajien joukkoon. Ja, ja tota, jo kesällä, kun oli siellä, paikkavapautua tuu, siellä niin paikka ja kesätoimit pistettiin sinne, niin kyllä siinä heti huomasin, että tämä on niin kuin kiinnostava paikka, että täällä näkee niin kuin yhteiskunnan kirjo kaikki laidasta laitaa. Vasemmassa reunassa on perusuutiset, rikosuutiset, ja mm -hmm. murhat, tapot, onnettomuudet sitten siinä on lainkäyttö siinä matkavaaralla, sitten mennään ja yhteiskunnan huipulle. Silloin oli nämä isot metrojutut ja tarveasuntoja, jos oli poliittinen kytkentä, niin ne meni yhteiskunnan huipulle. Eli tämä kaikki kirjo välissä, ja se oli vaan todella niin kuin näköalapaikka. Oliko se järkytys, kun sä huomasit pikkuhiljaa, että tämä yhteiskunta ei olekaan niin mustavalkoinen ja kirkas kuin ehkä tavallisesta kansalaisesta vaikuttaa? No ei se oikeastaan. Kyllä mä olin sen tietenkin nähnyt, koska tausta oli sellainen kuin se oli, niin tota, olin nähnyt, että tässä on monennäköistä ihmistä. Ja, ja kyllä siinä kuitenkin, vaikka sitä koetteli aika kovasti moni ihmisiä ihan yhteiskunnan huipulta, niin kyllä se kuitenkin oli sellainen asenne, että ihminen on ihminen ja ihmiset tekee kuitenkin, ei kukaan meistä ole täydellinen, että mm. et, et, et ei siinä niin kauheasti pettynyt, koska tiesi, että kaikissa meissä on hyvät ja huonot puolet, mutta toimittajan tehtävä kuuluu kärryttää ne, jotka yhteiskunnan huipulla käyttää vääristä asemaansa ja valtaansa. Ja sille. Mutta ei ne, tietysti, ei ne, se ei tarkoita sitä, että ne täydellisiä, täydellisiä niin rikollisia mm. mutta ne tekee vääriä silti pitää käräyttää. No sun mediahan oli Suomen mahtavin. Se Helsingin Sanomissa ja se oli vielä 1909 luvulla ja 2000-luvulla niin todellinen Suomen pravda. Mitä sieltä tuli, se oli niin lopullista totuutta ja ja se antoi sulle valtavan isot hartiat. Oliko se vaikea paikka tehdä työtä? No sekä että. Se oli, tietenkin se oli mahtavaa, kun heti pääsi huipulle. Ja huomasi heti, että sinun vallan, että kun soitti toimittajana ja mihin tahansa ympäri Suomea johonkin Tota, tai virastoihin ja maaseudulla, kun soitti, niin siellä vedettiin niin kättä lippailemaan. <laughs> Lippu, että ai, Hesarin tumme. Se ei ollut koskaan tavallinen toiminta. Hesarin Kyllä, toiminta. Hesarin toiminta. Nyt Hesarin. alkoi kauhean kuulii, että nyt aletaan juoksee Siellä etsii sitä henkilöä, ketä pitäisi tulla vastaamaan puhelimeen. Missä se on? Hesarin toimittaja soittaa. Joo. Et se oli niin kauhean sähköisku, kun Hesarista soitti. Siitä oli paljon hyötyä, koska Joo. silloin oli pakko ottaa vakavasti. Kyllä. Jos joku maakunta lehden soittaa niin ne saattaa, ettei mä vitiä ei, antaa ole. Ja, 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 ja sitten sinne otettiin tietenkin myös... oli helppo tavata yhteiskunnan huipulla, ja ihmisiä saada haastatteluja. Mutta tietenkin se asetti myös paljon paineita, että sitten jutut niin. pitää tehdä... Sitä ei eka huomannutkaan, että kun Hesari, pienikin uutinen, mikä sä teet Hesari, niin se... Niin se ulottui sitten Inariin ja rajoille joka suuntaan. Sevettijärven pari asti. Joo, ei voinut Kyllä. olla, niin kuin mä jos kerronkin muutama esimerkin, niin, että kun sen aamu tota, kirjoitti sen jutun, ei tiennyt, että välttämättä, että jossain aamu kaavipöydässä tuhannen kilometrin päässä niin. joku lukee, josta mä oon kirjoittanut ja se saattaa niin. ottaa yhteyttä, että hän lukee täällä sitä ja sä oot kirjoittanut tätä. Ja... Ei, ei ajatellu, että sen, miten iso tykki se oli, mutta sitten se huomasi kyllä. No sitten tietysti se, samalla kun sä oot isossa talossa, niin tietenkin huomasitko sä ihan alusta pitää, että suohan yritetään vaikuttaa. Totta kai halutaan, että tämä kaveri on meille mukava. No tietenkin siinä heti pääsi mukaan jo, joka paikkaa, ja oli yhteydenottoja ja kutsuttiin erilaisia tilaisuuksia. Ja... No, tiedotustilaisuuksia tiedotustilaisuuksia ja esittelyjä joka paikka. Se, on, se, oli tavallaan se oli myös rutiini, että toimittajia kutsuttiin. Mutta kyllä Hesari oli aina sellainen etuoikeutettu ja ekana kutsuttiin. Ja sitten kun rikos meni, niin tuli myös heti tapas sitten poliis, korkeita poliisipomoja ja suojelupoliisista otettiin yhteyttä ja haluttiin lähteä kaljoille. Ja, <laughs> ja heti, heti tota, tuntui, että kaikki, kaikki kiinnostaa. Ja piti niin miettiä ainakin se asenne. Kyllä mä tulin ihmisten kanssa suht hyvin toimeen. Ei se nyt Mut pitää aina muistaa, että, se saat toimittaa. Miten se, tuota, oliko helppo havaita se, että sinua haluttiin manipuloida myös? Joo, se on loppujen lopuksi aika helppoa, että se äkki. Mutta mä lähdin siitä, että jos se manipulointi on sellaista, että se tuottaa mulle jotain uutisia, niin siitä se on ihan sama. Koska mun tehtävä on hankkia uutisia, siis eikä miettii niin kauheasti sitä tarkoitusperää, koska Joo. uutinen on uutinen, annetaan se missä tarkoitusperässä tahansa. Jos joku haluaa kampittaa joku poliitikko toisen poliitikon kertomalla siitä jonkun totuuden niin. sen väärinkäytöksestä, niin sehän on vaan hyvä. Niinhän demokratia toimii, että joku jossain vaiheessa käy oppositiota, oppositio tai mikä tahansa, että et, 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 jos kukaan ei kertoisi mitään, niin, niin tota, Tämä on no miten sitten lähdesuoja? Onko sinua yritetty murtaa sun lähdesuojaa tai painostaa, että kerron nyt? on tietenkin monta kertaa. Että on. Mm. Joskus, joskus, kun juttu käsitteli esimerkiksi kerran presidentti Koivistoa, niin, niin seuraavana päivänä tota, heti Suposta tuli soittoa, että kaljoille. ja, <laughs> ja, <laughs> ja Supon, Supon, tarkastaa tarkastaja No tiitinen määrä hänet että sel <laughs> selvittää, et kuka oli vuotanut tämän presidentin jutun. On näin suora. Joo, kuka oli, joo, vu jo, jo, vuotanut, lähe Kaljolle, kuka on vuotanut tämän jutun. Hän et, et tietää, että et se kuitenkaan kerro, mutta otetaan nyt supopiikkiin muutama kalja tässä. Et se oli olla ihan tällainen no, rento, oli rento että ni ties, että niillä, oli, ja... niillä oli, jalat maassa, mutta ne, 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 ne tiitinen oli määrännyt ne, <laughs> niin ne lähti ja, otti pari kaljaa ja lähti, lähti sitten kotiin. Ne no. sanoa tiitti silleen, että joo, mä yritin nykästä lyksää, niin. mutta ei se kertonut. Pelattiin sitä peliä. Joo, pahimmillaan mm. se oli sitten se et, kotietsintä, kun tehtiin Esarin toimituksen. Se on Suomen sodan jälkeen se historian kai ainoa, Aivan. ainoa, tapaus, että se meni niin pitkälle, että kun haluttiin selvittää tietolähde. Siis tietokoneisiin asti? Ei, siis poliisi. Mä olin kuulusteltuna yhdestä tota, koskevasta jutusta ja etsittiin sen, sen sal salassa pidettävän esitutkinta aineiston vuota. Ja, ja, sit mäkin, kun mä olin kirjoittanut siitä, niin haluttiin tietää, kuka sen on vuotanut. Ja, ja se koski demareiden puolueettalon urakkaa. Joo. Ja tota, kun mä oon kertonut vaikka tutkinnanjohtaja Espoo Espolainen ylikomissario, pyys ottamaan se aineisto mukaan, mä en ottanut, niin sitten se sanoi, että lähe, kun oli tutkinta ohi, niin, tai kuulustelu niin. No sitten me lähdetään Hesariin, Hesari, tehdään, tehdä kotietsintä. Hypättiin ladaa ja pari konstaapeli hyppäsi mukaan ja niin soittiin sisäministeriöön ja tota, poliisiosasto ilmoitti, että nyt tehdään Hesarin kotietsintä. Ja sinne ne tuli, tuli ja päästiin meidän toimitukseen saakka, mutta juteltiin ystävällisesti, mutta siihen sitten tyrjetty sitten tuli puuttu meidän juristi ja päätoimittaja ja sisäministeri, sisäministeriöstä ilmoitettiin, että lopettakaa. lopettakaa heti. Siihen. se mitä järkeä. ne ehti käynnistää. Joo. Tämä on aika hurjaa. Puhutaan näistä vielä myöhemmin. Tuota, ihan tässä sun elämäntarinaa sitten katsoin. Kuitenkin vapaus vuonna 2001, jos tuli todellakin vapaa herra. Oletko sä katunut sitä, että sä sitten jätit sen ison talon. Onko sinulle tullut sellaista oloa, että... Ei, ei kyllä hetkeäkään. Niin, tota, Päinvastoin siinä vaiheessa, kun mä tiesin, että todennäköisesti tulee, tulee niin kuin lähtö, niin mä, kun se meni niin viime tippaan, että kun minun piti huodotteluvapaa tulla elokuun elokuu alussa, niin jo heinäkuun lo- viimeisinä päivinä ei vielä kuulunut mitä. Mä ajattelin, että joutuuko tässä tosissaan menee töihin. <sum> mä olin jo varautunut siihen, että ää, niin en mä lähde, niin. mä menen töihin. Mä olin jo luonut itselleen tarvitse. Joo. Mene. Ja sit mä ajattelin, että oi juma, kaata, mä, mä menee töihin vielä. Joo. Sitten tuli vasta päivää ennen lähe, tuota ilmoitus, että tuota, päätoimittaja juttu sille. Että... Okei. Että en olekaan tunnut et ole kaatunut Että on yhtään päiväkään. Tota, Sullahan on aivan valtava tuotanto. Mun täytyy sanoa, että, että, kun katsoo, tehnyt taustatyötä tätä varten, katsonut kaikkea sun kirjoja, sun dekkareita, niin, sulla on todella mittava tuotanto. Mutta tuli mieleen siinä, että kun mä ajattelin, että miten paljon yhdenkin kirjan tekeminen vie aikaa, niin otko sä, Harri, kerennyt olemaan pulkkamaissa yhtä vai? Että sä koko ajan kotona ja kirjoitat? prosessi kirjoitat siinä kahdeksan tuntia? No, kyllä mä varmaan niin kun perhe ja lapset on kärsinyt siitä, että oli paitsi tämä työ, joka vei niin paljon, niin sitten teki vielä tuota hommaa. Joo. Hommaa, mutta tota, kyllä onneksi on ehtinyt sen lasten kanssa aika, <hys> aika hyvin hä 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 häärätä. Että, että, että mä tein kotona, äh, kotona ensinnäkin sitä työt, kirjoitustyötä. Ja, ja tota, mä olin oppinut toimi, että ei niinku sellaisia häiriöitä häiriötekijät niinku ei vaikuta. vaikuta että mä pystyn keskittymään siihen. Et, vaikka lapset roikkuu selässä. Pystytkö ja, oikeasti? vuotta roikkuu. kyllä se voisi käytännössä. Ja, et, ja mulla on niinku olohuone, vieressä työhuoneessa on on. vanhassa omakotitalossa. Että, et, et mä saatan katsoa, tota, äh, mulla on tele työkone auki, että missä on se tuleva kirja, kässäri ja sitten mä katson telkkaria jotain rikossarjaa ja sitten tulee tauko, niin mä menen sinne ja kirjoittasin Ihan totta. Mainoksen väliä. Wow. Ja sitten mä tuun takaisin ja kaatun. Onneksi on että et, et, Pää kuitenkin tekee siinä työtä koko ajan. ajan. Mutta mut silti et tarkoittaa, että siinä on oppinut se tehokkaus ja työskentely. No miten tuota, nyt kun katsoo tässä eteenpäin, keskustellaan vielä tästä näistä isoista asioista vähän myöhemmin tauon jälkeen, mutta nyt kun sä katsot tätä, sulla on vielä monia monia aktiivisia vuosia jäljelle. Et, tuota, sä teet niin koko ajan työtä. Sulla on just ilmestynyt tämä kirja, kirja joka on tuota niin, todella mielenkiintoinen, keskustellaan siitäkin. Mutta että, ootko sä ajatellut sitten jotain uutta tai että aukasi sitten toisen oven? No oikeastaan tässä on koko ajan uutta. Meillä on, me pyöritetään tätä Grand Time dekkarikustintamoa. Se on ihan uudenlainen juttu Suomessa. Joo. Se on ensimmäinen kirjailija osuuskunta, jossa on niin tällainen siis todella aika mittava, meillä on 16 kirjailijaa. Siinä on uutta koko aikaa ja Joo. se on niin sinänsä mullistava, että ja firman kautta ja tulee koko aika aina kaikenlaisia uusia haasteita. Sinänsä tämä on koko kuutta uutta, että kiinnostavaa. Mutta sä et ole tällaista, että lähdet vaikka en mä ja... enää lähde. Niin, <laughs> mitä? En mä enää raksalle. Raksalle. Aivan totta, mutta jotain tällaista, että lähdet vaikka ulkomaille tai otat jonkun uuden no, No ollaan aika paljon. Meillä on kakkoskoti kot, kot, tai camp Etelä-Ranskassa, että me käydään siellä aika paljon. vaimokassa, se vaimon kanssa? Että kyllä me ollaan, päästään irti. Ja. Talvella aina. Ja sitten Lapissa on pari lapsuuskaverin kanssa mökki, että mä sieltä just tulin ja sinne pääsee aina kalastaa ja olemaan, että kuluttaa aikaa. Et sinänsä mulla on niinku vaihtoehtoja ihan hyvin. Ei, ihan kadehdittavasti. No todella hieno, kyllä. Voin sanoa, ainakin näin, näin näyttää, että, että sä kirjoitat ja sä teit mitä sä haluat. Ja tuleeko sinulle sitten koskaan sellainen olo, että, tota, että olisi vielä joku uusi asia, jota sä haluaisit kaivaa sieltä? No emmä tällaisia niinku, tulee, mutta en mä sit vaikea no. mun on niinku etukäteen arvata. Mutta tota, mä tiedän, että varmasti tällaisia asioita tulee ja erilaisia hankkeita on, mitkä niinku saattaa tulla, tuoda ihan niinku uudista, uudistaa monta asiaa, mutta tota, en mä niitä niin kauheasti kaipaa, ne, ne vaan tulee, tulee, tulee eteen. On, täytyy sanoa, että mä tällä hetkellä olen elämäni aika tyytyväinen. Ja jos se noit, niin olisi tosi nirsoa. Kiitos, Harri. Me jatkamme...